lähti. Mä saan sen ajasi. Kolme sekkaa. Nyt vasta rupeaa haisee. Se on eka runi vasta. Toi häiritsee toi värikato, kun tulee valo ylhäältä, se on punaisella tuo lasikolla. Niin, se on vähän semmoinen. Ei se ota siihen lasiin nyt kiinni, se on vähän irti ja sit se on tossa noin. Se näyttää. Se vähän kaartuu muuten nyt, kun se lämpenee. Huomaat? Jaa, näkee. Asteen nousu. On minuutti vittu. Eikä mitään tapahtunut. Aste. Mutta toihan kato, se vie se oma aikansa, kun se saat sen Jää lämpöä. kylmän lasin. Kaistoon pitää saada lämpöistä. Tässä on 206 minuutissa. 2 minuuttia mennyt ja vittu tuo 26. Aika nopeasti. Mitä? Kyllä varmaan aika nopeasti se lähtee kunnolla nousemaan. Niin nyt se lähtee, kato kiipeä. Se on se, kun se vie se, että se rupeaa hehkumaan. Ja sit kun se tulee se hehku siihen, niin siitä tulee sitä infrapunaa sekä sitä hehku. Tai sitä, mikä tulee, niinku rupeaa lämmin. Näin se Henrikki tukattiin. Nyt pitää ottaa tehomittari katsoa, onko tuo oikeesti. Nyt se on 2,5 minuuttia. Mutta toskin täytyy huomioida, että se on ihan jäinen toi lasi. No se ei vaikuta tohon hirveästi. Se rupeaa niin nopeasti lämpenee. Ja sit siinä on se, että nythän se tulee, nyt se pitäisi olla se kupistoa koko homma. Niin, että se tulee sivulle. Niin, nythän se tulee läpi tuolta. Mut silti sen pitää kuitenkin pystyä lämmittämään nopeasti, ei se auta se vittu. Nyt alkaa olla punainen. Vähän. Nyt lähti nousemaan. Niin heti kun se lähtee punainen. Se nyt sitten just 3 astetta nosti kanssa. Epätasaisesti lähtee, mutta sieltä reunasta lähti ensin punainen. Nämä on tummempia nämä muut. Ja nyt se rupee joo. Nyt lähti. Nyt pitäisi lähteä koot vauhtiin. 3 minuuttia. First run. Ton takia mä tykkään tästä lämmitysmuodosta, kun se on niin tasasta. Se on ihan vitun tasasta. Siis toihan ei voi yhtä. Ton saa niinku tosi helposti sillä, että se on asteen tarkkuuden. Taas aikaa. 4 minuuttia. Ei tuu 200. Joo vittu, hei toi on 2017 vasta. Siihen ei voi enää hirveän paljon. Tarvitaan sitä, kun sitä syöttöjä, niin pitää olla suuri. Olla yhdelle vastassa. Niin, mutta... Se on sit... 230. Niin. Jos haluaa nopeammin. 80 astetta tosta päältä. Miten se on noin hyvä tosta päältä?
Kato, se näyttää tuossa pinnasta toi. 5 minuuttia ja se on vasta 100. Toisaalta taitaa lasin pinta. Ei se ota kiiltävistä pinnasta. Näin. Voisi jotain näyttää, mutta se ei ole luotettavaa. Nyt olisi vasta puolessa välissä. Ei sitäkään. 20 oli lähtenyt. No sehän se... Vasta ehkä kunto. No muut. Serellä on ollut sieltä niin eniten musta. Tai niinku punainen. Tää on vielä täältä ihan kärki on vielä ihan musta. Nyt on 109, 110 jo 6 minuutissa. Nyt se nousee. Ei se siltikään nouse hirveän. Se on niinku... Eikö se muutama asteen hättää, sit se taas niinku vähän juttuu päälle. Missä nopea hehkuu lisää. Toisaalta se jysähtäisi enemmän se lämpö. Tää pukkaa tänne asti niinku ihan lämmintä. Ilmaa. Ja jos sä saat sen niinku suljettuun tilaan ton, et se ei karkaa sieltä mihinkään, niin saattais nopeuttaa lämpöä. Aika helvetistä. Niin. Meidän pitää kokea. Mä yritän katsoa, että jos tää nyt menee missään luoksessa. Niin nythän se tulee se kaikki lämpö tuolta reunalta vittu. Niin se nousee ylös ja saman työn. Niin sit tulee kiinteä laseen. Niin mä en saa sitä nyt sitä heijastuvaa lämpöä. Nyt se voi olla ehkä enemmänkin sitä infopunaa. Ja sitä just mikä on tossa elementti tosta irtoitusta. Kyllä mä sanon, että sulla on aika kuumat paikat, jos sä mennät 5 levyä paistaa päivässä vittu. Siellä huoneen lämpötila on vähän lämmin. Hyötylämpöä. Kai sä otat rappukäytävästä sähköä. Mä oon joutunut perään asiakkaan. Ja semmonen tilanne, että oli 2 asuntoa vierekkäin, eri asuntoa. Niin mittaus tuli toisessa asunnossa, mutta nyt ja alamittaus toisessa. Kukaan ei tiennyt sitä. Se ilmeni siitä, että joku oli ottanut johdon irti. Ja mä menin sit vikakertalle sinne. Eihän ne saatana antanut enää sieltä sähköä ottaa naapurissa. No nyt tulee 1,5 satana. Niin siis täytyisi olla semmonen, se täytyisi olla se vastus sellaisessa kupissa. Ja sit se kuppi suoraan lasiin. Ja sit sinne pitää laittaa fyllit väliin ja eristeeksi, ettei se kuuma ilma, että vittu se ei vaan yksinkertaisesti pääse mulla pois. Alumiinipöllistä pakkaa 5 senttiset. No sit mä tähän älä lähde mihinkään. Täytyy lähteä tupakkaan. Aika vähän yllättävän vähän se haisi. Mä olisin odottanut kovempaa hajutusta. Sitä ei ole yritetty. 8,5 minuuttia, 161. Ei, kyllä tossa varmaan on idea. Jos mä panen siihen kuppiin, mä saan sen varmaan siihen 6 minuuttiin. Saat varmasti se luovuttaa niin, kun se tuntuu jo lämmöltä. Niin tuntuu, tässä asti tuntuu lämmöltä. Jos laittaisi niinku, jos sen kuppiin laittaisi ja sit laittaisi sinne fylliin. En tiedä, yllikö pakosta tarvii laittaa. Jos sulla on tätä valaistuskoulua jossain jännässä, niin pistää tuohon alle kokemaan. Jossain muualla kossa. Terve. Tässä on lämmitellä käsiä, että tulee ulos. Nyt näkyy muuten täältä tuo vastustaa kameran läpi, infrapunainen. 32 sekuntia enää Niin näkyy. näkyykin, joo. Ei tää Eli 10 minuutissa 180. Saisiko 4 minuuttia kiinni, jos... Ei hukkaas yhtään. Niin. aivan varmasti se on. Toi vittu, toi on niin tasainen toi. Kato tuota lämpöä, se nousee. Se on helvetin hyvä tommosta, kun eihän toi väänny yhtään. Toihan nousee yhtään niinku täältä ylhäältä kulmista mihinkään.